paskaa mennyt. Se oli varmaan siitä, että tämä virheenpoistaja oli jäänyt pois päälle. Ensi kerralla paremmin. Hyvää iltaa, hyvät katsojat, ja tervetuloa Hanurimusiikin pariin. Tänään on studiossa vieraana musiikkineuvos, hanuritaiteilija Lasse Pihlajanmaa ystävineen. Tervetuloa, Lasse. Sinähän aloititkin jo tällä yksirivisellä. Eikö tämmöinen yksirivinen ole etupäässä kansansoittajien sylissä nähty soitin? Eihän sillä tämmöistä hurjaa virtuosimenoa yleensä kuule soitettavan. Kyllä se sellainen on. Ja tämä on oikeastaan siinä muodossa suurin piirtein se keksittiin aikanaan Saksassa. Miten sitä oikein soitetaan? Siinä on vähän nappuloita ja kuitenkin sä saat noin monta ääntä siitä. No asia on siten, että ensin on ollut suuharppu. Joo. Ja tämä on ikään kuin keksitty sitten suuharpun systeemiin. Eli kun ihmiskeuhkot pelaa suuharpussa, niin tässä pelaa palkeet, että suurin piirtein sama systeemi. Elikkä siis sisään ja ulos vedettäessä tulee eri ääni. Niin, eri ääni. Aivan, se on siitä haettu se idea. No bassoja ei ole moneen sointuun. No ei siinä ole, mutta minulle tarpeeksi. No, kerropas, miten kaikki kohdallasi alkoi. Miten sait ensimmäisen hanurin käteesi tai syliisi? Tai jaksoitko sen vielä nostaa silloin syliisi? Se olisi aika pitkäkin juttu, mutta koetaan sen nyt yksinkertaisesti selittää. Mulla oli kaksi muuta veljeä, jotka kävivät kansakoulua. Ja he olivat pitkä aikaa ajatelleet, että nyt täytyy saada jollakin konstilla hanuri. Niin. Ilmeisesti jollain tavalla musikaalisia. No. Ja ei ollut rahaa, ei millään konstilla, mutta he keksivät sellainen keinon, että ylimääräisenä marjojen poimimisena ja semmoisia parkkia, pajun parkkia, kun käytettiin tuommoisessa nahkurit käyttöön. Jaha, joo. Niin sillä sitten saivat semmoisen oikein huonon lusan, mutta ne oli niin käpsyjä, että ne korjasi sen. Ja ne, he rupesivat sitä sitten harjoittelemaan ja nämä oli semmoinen vielä koulua käymätön. Niin. Katseli vaan heidän touhuaan siinä ja he pistivät sitten aina tämän, kun he lähtivät kouluun esimerkiksi, niin pistivät semmoiseen kaappiin, vahvikaappiin. Ja sieltä sitten mä kaivoin naulalla semmoisen, naulalla sen lukon auki ja sillä tavalla katsoin, että ne remmit ja kaikki oli sitten oikealla tavalla. Joo. Muuten mä tiesin, että mä olisin saanut semmoisen selkäsaunon. Juus. Minäs vuonna tämä tapahtui, kun sä tunkeudut sinne kaappiin ensimmäisenä? Mikäs vuosi se nyt? Ei ihan 100 vuotta sitten, mutta siellä 20-luvulla, siinä sanotaan nyt 20-luvun lopulla. No sitten lopulta uskasit ottaa sen sylis sieltä kaapista. Juu, minä uskasin ottaa sellaisessa tilaisuudessa, että siellä kävi myöskin meillä sitten jo sellaisia pelimannia aina soittamassa sitä hanuria siellä meidän torpassa ja kerran oli sunnuntaipäivä ja siinä torpassa sitten soittelivat ja näyttelivät taitoonsa, niin useampi pelimanni. Niin. Siinä sitten se viimeinen penkin päässä soitti, niin minä katselin monta auki tietenkin niitä mestareita, että mitä ne oikein tekee, koska mä salaa aina harjoittelin niiden poikienkin läksyt. Joo. Sillä tavalla, mutta ei uskaa. Ihan niin kuin korvakuulolta muistelit. Joo. Ja katselin, että mihin ne painaa. Just. Ja kuuntelin tietysti näitä mestareita ja ihailin. Ja tuo sitten lopulta, kun oli kyllästynyt tämä viimeinen, niin se näki, kun minä oikein siinä lähellä olin, niin se otti sen kaksillisen ja heitti noin mun syliin ja sanoi, että soita poika, viinaa ollaan hakemassa. Silloin minä uskalsin, ajattelin, että ei ne kehtaa ruveta antaa minulle selkeä siinä kesken kaiken, kun vieraita on. Niin rupesi soittaa, sitten semmoinen polkka se oli, jonkinlainen polkka oli. Just. Niin kuin ensimmäisenä. Ja hämmästystä riitti. No veljet oli sitten kerta kaikkiaan monttu auki, että siinä vasta ihmelapsi, kun he ovat harjoitelleet vissiin vuoden joka ehtoo ja tuo ensimmäisen kerran ottaa ja päästään tuolla tavalla. No kun kaikki paljastui sitten, niin he antoivat sulle hanurin käyttöön. Juu, minua tyrkättiin aina, kun jotain vielä, että
Messä Lasse nyt, taikka Laurihan niin. Minun alkuperäinen. Messä Lauri nyt soittaa, niin vähän siihen tyyliin, että ei mestarit nyt viitti vaivautunut, niin kuin pelästytti sitten asiakkaan. No mitäs sinä mainitsit äsken, että se oli kaksirivinen, siis tämä yksirivinen ei ollutkaan se sinun ensimmäinen hanuri. Ei, se oli kaksirivinen ja se johtui siitä, että siihen aikaan siellä päin oli vain kaksirivisiä. Joku saattoi soittaa yksirivistäkin, mutta tämä kaksirivinen oli jo tanssimusiikissa käytössä, koska se on laajempi jo. Ääniä on enemmän. Se oli enempi käytössä, niin sen takia se oli tullut suositummaksi, niin tämä kaksiivinenkin sitten meille joku luopui sitten tämmöistä vanhasta risasta. Joo. Ja kaksi rivistä toki soitetaan tänäkin iltana. Petri Ikkelä tulkitsee sävellyksensä Tönnö. Mistäs tämä nimi Tönnö tulee? Tönnö tulee semmoisesta paikasta, kun olin Karkkulan kylässä Orimattilan lähellä juhannuskeikalla ja siinä Karkkulan kylän keskustassa on semmoinen kyltti, että Tönnö 4. Ja siellä samba soi. Siellä samba soi. Hyvä. Miten sinä olet kaupunkilaispoika? Kuinka sä oot innostunut hanurista ja nimenomaan tämmöistä perinnesoittimista, jotka niin kuin mun mielestä jollain tavalla mieltyvät tuonne maalaismaisemaan? Mä oon itse asiassa kaikista tämmöistä hanurin sukuisista soittimista kiinnostunut. Ja tää tämmönen kaksivinen ja yksivinen hanuri on kaikista helpoiten täällä Suomessa ollut saatavilla. Ja siitä se sitten on lähtenyt. Ja kun on joskus noita arkistojakin selannut, niin on suvussa ollut hanurin soittajia ihan viime vuosiltaan puolellakin. Miten tämmönen kaksivinen sitten poikkeaa tuosta yksivisestä? Kaksivisessä, niin kuin nimestäkin kuuluu, niin siinä on toinen rivi. Tavallaan tämä ulomainen rivi vastaa sitä yksivisen yhtä riviä ja siihen on lisätty toinen rivi sitten tuonne sisäpuolelle. Ja bassopäässä sitten, täällä on sitten enemmän mahdollisuuksia kuin yksivisessä, että voi säästää muillakin soinnilla kuin vaan sillä niillä kahdella, että täällä on, tässä on jo vaikka kuin monta sointua. Läytäpä sieltä ihan pieni pätkä semmoista kansansoitetta. Ihan siitä vaan jotain pätkää, miltä se kuulostaa. Just. Ja siitä tulee edelleen ääni niin kuin huuliharpusta, että sisään vedettäisiin eriä. Niin kuin. Hyvä. Kiitos. No sinä, Lasse, aloittelit siis tällaisella soittimella juuri. Juuri. No. Ehkä siinä oli pikkusen toisenlainen järjestelmä tuossa passo päässä vähemmän näitä mahdollisuuksia. Mutta suurin piirtein. No, koska sinä sait ensimmäisen ison kunnon hanurisi hankittua sitten? Joo. Siinä kävi ihmeellinen seikkailu taas sekin, jos niin. Sais sen kertoa. Toki. Minä olin pihasoittajana.
Mielenkiintoinen ammatti. Jo nuorena poikana ilman muuta huomasi, että se on bisnes. Niin. Ja kotonakin tarvittiin tosiaan pennusia, koska köyhää oli. Niin. Ja sattui niin, että menin sitten sillä kaksirivisellä soittamaan Pispalassa erään semmoisen vanhan entisen kauppiaan isoon omakotitaloon, pihaan, ison omakotitalon pihaan. Ja tämä kauppias tuli ulos kuunteli siinä, ja mä huomasin, että se oli vähän ottanut niinku sitä miestä väkevämpää, niin. Ja ajattelin, että kannattaako tuossa nyt soitellakaan kovin kauan. Mutta kuitenkin hän lähtikin, tulee sitten sinne minua kohti ja antoi oikein aikamoisen setelin, niin kuin siihen aikaan ei sellaista saanut. Mä oikein perästyin melkein, että onko tämä ihan totta kai. Joo, no sinä vedit koko repertuarissa ja seteliä tuli. No minä vedin ja ajattelin, että koska se väsyy tämä. Mutta eihän se mitään väsynyt. Se sanoi, että eikö sä tulisi tuonne sisälle soittaa niin. Oikein. No minä menin sitten sisälle soittaa ja siellä soitettiin. Sitten se käski kavereitakin. Se oli semmoinen viikon tuuri kai menossa. Joo, ja kavereita sitten soitteli sinne ja niin sitä ruvettiin siinä. Ne pelaili korttia sun muita sinne välille, mutta aina ne pyysi sitten ja antoivat mun mielestä aina rahaa tietysti ja ruokaa. Ja mä muistan vielä senkin, että siellä tällä kauppiaalla, entisellä kauppiaalla, niin se oli vintti täynnä karamellia ja se vei minut sinne vinttiin ja siinä alkoi joulu, vaikka se oli vissiin kesäaika, niin alkoi joulu ennenaikaisesti. Ja se oli oikein mukavaa, mentiin jopa saunaankin ja se oli kova paikka, kun hän vaati, että sä tulet löylyyn soittaa. Siellä oli täynnä niitä. Kyllä, kyllä. Se oli semmoinen iso sauna ja laude oli täynnä. Mä mietin, että mitä mä oikein tekisin, kun mä pelkäsin, että se sulaa koko vanha hanurilämä niin jo käytetty. Niin kuitenkin mä ajattelin, että ehkä mä selviän, kun mä oikein äkkiä menen ja vetäisin. Ja menin ja vetäisin semmoinen pienen pätkä, että tyytyväisiä tuli pois. Niin ei tapahtunut mitään hanuri. Mutta sitten siellä sisällä, kun taas oltiin, ja ne juuri ja juuri siinä, ja hyvin maksovat mulle. Joo. Niin tämä isäntäkin innostui ottaa sen minun hanuin, kun se oli siinä lattialla sitten. Minäkin pidin nimittäin paussia aina välillä. Toki, toki. Ja hän otti sitten sen, ja mä silloin jo pelkäsin, kun mä tiesin, että siellä on kaikenlaisia kuminaruja, jousina ja tämmöisiä, että mä vaan itse tiesin, että sai hellästi perellä niitä. Ja se semmoisella isolla koudilla rupesi ottaa ja se rupesi veteleen sitä ja veti painonäppäimiä. Eihän sen tiennyt mitään, kaikki näppäimiä sisään ja veti sitä. Ja sit se innostui vissiin, että toisekin innosti niin. Siinä, että hyvä Jaska. Ja se otti toisesta päästä sitä remmiä kiinni ja veti sen sinne toiselle puolelle huonetta, missä oli semmoinen muuri ja peltit auki siellä, niin niihin aukinaisiin peltiin se meni ja siellä lensi vietelit ja näppäimet rapisi seinään. Ja no olihan se mahdottoman. Minä sain semmoisen sätkyn, että mä menisin. Niin, no totta kai, kun se oli ainoa keino, millä rahaa sai ja kyllä, kyllä. Olin vierassa kaupungissa. Ja niin edespäin. No se kuitenkin sitten huomasi, kun mä rupesin itkeen, että nyt taitaa ollakin tosi kysymyksiä, että poika, kyllä mä ostan sulle uuden hanurin. No se vähän lohdutti, mutta siinä sitten meni yö. Niin, valvoisi. Ja joo, ja minä tietysti nukkunut yhtään, kun mä ajattelin, että ostaakohan se, ja jos ei se osta, mitä sitten. Niin. Aamulla niin se muisti asian, ei se ollut niin paljon. Se muisti asiat kyllä ja sanoi, mennään nyt katsomaan sitä hanuja. Siellä se on aika lähellä osto- ja myyntiliike ja mentiin sinne. Ja siellä sattui olemaan semmoinen Majaniemen kaksiäänikirjoittainen oikein kaunis valkoinen harmonikka. Ja siinä sitten oli jännä se
No, otas nyt sitten poika tuo ja soita mulle nyt sitten. Minähän en osannut viisivistä soittaa, mutta minä olin joskus koittanut sitä sen verta, että tuo, mulla oli se koko maailman polkka, Tuusulan polkka, myöskin sanon. Koko maailman polkka, sitä soitettiin yleensä viisivisellä. Kaikki sitä soitti kukin eri. Ja tällä tavalla minä ajattelin, että tosta mä tempasin rohkeasti. Niin. Joten oikein kova otteen, menkyystyteen tai saveen, niin tosta mä tempasin. Ja se sentään tuli sieltä, niin ei hyvin, mutta tuli niin, että tyytyväinen. Ja hanuri ostettiin ja tällä tavalla minä sain viisivisen hanuri, joka tietysti oli minun elämäni tärkein tapahtuma. Ja tämä on ilmeisesti koko maailman polkka jäänyt sulle aika muistorikkaaksi sävelmässä, koska olet siihen nyt tehnyt oikein tämmöisen virtuoottisen sovituksen muunnelmineen. Tähän ilotteluun yhtyy nyt myös Sibelius Akatemian musiikin lehtori ja hanurin soiton lehtori Matti Rantanen. Koko maailman polkka. Kilpailuthan ovat kautta aikoin olleet hanuristille semmoinen ponnahduslauta ja paljon on taitettu peistä tästä. Kriitikot ja monet musiikkitietäjät ovat olleet sitä mieltä, että hanurikilpailussa nyt ei mitata mitään muuta kuin nopeutta ja vikkelyttä ja kuka ensinnä pääsee sen kappaleensa kanssa maaliin. Nyt on kuitenkin niin kuin havaittavissa, että jokaisessa lajissa, laulussa, viulussa, klarinetissa, sellossa, pianossa, kilpaillaan ja tämä kilpailun menestys on varsinainen ponnahduslauta tälle nuorelle taiteilijalle ja toisaalta antaa hänelle jo sinänsä yhden esiintymisen. Mitäs Matti tykkäät hanurissa kilpailemisesta? No en mä oikeastaan silloin tykkäsin ilman muuta. Se oli aikanaan kun Lasse pisti mutkin kilpailuihin, niin se oli ihan se ainut mahdollisuus, jolla mentiin eteenpäin. Mutta jos jätetään se pois, ihan puhtaana. Mutta noin yleensä kilpailuista, niin kaipa niitä tarvitaan. Kyllä niillä on todella ne hyvät ja huonot puolensa, mutta että aika jännää on se, että vaikka niin paljon niistä puhutaan huonoa, niin silti ne tuntuu vaan lisääntyvän oikeastaan jota soittimen alueella. No Lasse, olet ollut aina niin kuin suomalaisten sankari ja semmoinen suosikkihanuristi. Pärjäsitkö sinä niissä kilpailuissa? Mulle kävi niissä vähän kalpaten. Kyllä mä etupäässä olin, mutta en minä oikeastaan menestynyt. Siinä oli jälkeenpäin ajatellen niin ihan selvä syy yhteys. Mä soitin liian paljon omaa musiikkia jo silloin, koska minä sävelsin
semmoisia virtuoosijuttuja ja ajattelin, että nyt mä näytän jotain uutta siellä kilpailussa. Mutta se ei menestynytkään. Siihen vedettiin ruksi, se oli omaa. Silloin ei arvostettu millään tavalla sitä, että joku Jalle rupee säveltämään tossa nyt noin vaan. No sinä oot siis ponnahtanut ilman kilpailumenestystä varsinaisesti. Kyllä, kyllä sen täytyy sanoa, että se ei ole minua, mutta kun monessa paikassa hallannut, että moni tuo ajattelee, että joo, sehän se on voittanutkaan mitään, niin eihän sen voi soittaa. Niin. Eihän sen voi ainakaan sen ja sen veroisesti niin soittaa. No mites Matti, jos sinun nyt pitäisi valita joku sävelmä, jolla toisaalta markkinoisit itseäsi, tähtäisit hyvään kilpailumenestykseen ja samalla esittäisit näitä hanurin mahdollisuuksia, niin minkälaisen sävelmän valitsisit? No ainakin jos mä ajattelisin sitä, että mä olisin ehkä täällä 40-50-luvulla. No juu, ihan totta. Niin kyllähän nyt tämän päivän näkökulmasta niin joku Lassen noiduttu hanuri on ihan käsittämätön kappale. Mä ymmärrän hyvin, että sitä ei arvostettu silloin. Se meni hatun yli yksinkertaisesti varmaan hanuristeilta ja tuomareiltakin siihen aikaan. Se oli niin paljon monessa suhteessa aikaansa edellä. Thank you.
Ai ja, se oli upeeta. No mestarilla täytyy tietysti olla mestarin pelikin. Minkäs hintainen tommonen huippuhanuri on? No tää taitaa olla 70 000. Mistäs ne muodostuu ne viimeiset 60 000 siinä? No äänialasta ja yleensä soinnista, että se on. Ja sitten painosta tai sen vähyydestä. Täällä on lähes kaksinkertainen määrä tavaraa sisässä, mitä tavallisessa harmonikassa, ja painaa saman verran kumminkin. Elikkä paljonko se on tavallinen iso harmonikka painaa? No siinä se on pitkälti jotta toistakymmentä kiloa, tämä on 12,5 kiloa. Hyvä, hanuri hyväksyttiin Sibelius Akatemian opetusohjelmaan joitain vuosia sitten. Eikö se ollut aika iso arvonnousu tälle soittimelle, joka on laskettu aina kuuluvaksi sinne niin kuin kansanpariin? No joo, on siitä itse asiassa jo 1977, kun mä aloitin opettaa. Kauan olihan se totta kai arvonnousu todella siihen aikaan varsinkin. No sinä tulit nimetyksi ensimmäiseksi lehtoriksi siihen hommaan. Mihin sinä nyt tähtäät sillä opetuksella ja opetuksen suunnittelulla? No kyllä kai ennen kaikkea voisi sanoa, että tähdätään hyvin muusikoihin. Muusikko-sana hyvin laajassa mielessä käsitettynä. Tietysti hanuristeja opiskelee solistisessa koulutusohjelmassa ja totta kai siellä tehdään ennen kaikkea solisteja, kamarimuusikkoja, siis tämmöisiä perinteisiä taidemuusikkoja. Ja sitten on otettava se huomioon, että varsinainen leipä tulee lähtemään opetuksesta, eli pedagogiikkaan on kiinnitettävä huomiota hyvinkin paljon. Ja sitten on vielä huomattava, että Sivyysakatemiassa, kuten Petri opiskelee kansanmusiikin koulutusohjelmassa, että siellä on sitten kansanomaisempi soitto hyvin myös laajassa mittakaavassa, ja sieltä tulee muusikkoja, opettajia tai jopa tutkijoita. Minua kiinnostaa vielä tässä hanurissa nämä leukakoplarit, äänenvärin vaihtajat, niitä on siinä 7 kappaletta. Näytäs, miten ne toimii. No, niitä vaan leualla painetaan ja... Just. Ja ne on ihan välttämättömiä, kun käsi tuolla pelaa koko ajan. Joo, se vapauttaa todella paljon kättä ja helpottaa ja antaa lisää mahdollisuuksia värittämiseen. No mites sinä olet ollut Lasse Pihlajamaan oppilaina monia vuosia. Miten luonnehtisit nyt itse opettajan näkökulmasta ajatellen Lassen pedagogisia kykyjä ja semmoista opetusmetodia? No ihan kaikkein päällimmäisenä tulee mieleen ihan sieltä alusta, kun mä aloitin hänen koulussaan ihan tähän päivään asti, että hän on todella ollut suuri innostaja. Siis mä en tarkoita, että kaikki muut puolet on ollut erittäin hienoja, mutta tämä on kamalan tärkeä asia. Hän on jaksanut elää meidän oppilaiden kanssa ihan sieltä ensimmäisistä sävelistä lähtien, niin ihan sitten tänne kansainvälisiin konserttilavoille asti, ja aina yhtä innostavasti, yhtä painostaen ja tuupaten eteenpäin. Ja mä kaiken sen taidon lisäksi, mitä hänellä on tietysti, niin mä pitäisin, että tämä on kamalan hieno ja tärkeä asia. Nyt nykysäveltäjät ovat innostuneet myöskin kirjoittamaan sävellyksiään hanurille. Kuka heidät on tutustuttanut esimerkiksi täällä Suomessa tuon koneeseen? Ei he nyt yleensä hanuristeja ole, tämä nykysäveltäjä. No, kai se tutustuttaja on tämän harmonikan takana. Mä olen aika paljon todella halunnut tehdä säveltäjien kanssa yhteistyötä ja lähtenyt siitä oikeastaan Lassen viitoittamasta tiestä, että soitin ilman omaa repertuaaria ei ole mikään soitin. Niin kauan jos soitetaan viulukonserttoja tai yleensä sovituksia harmonikalla, niin se ei käy. Täytyy olla omaa sille sävellettyä musiikkia. On se sitten minkä tyylistä tahansa, mutta omaa. Annapas joku semmoinen näyte, jossa suhistaa ja puhkutaan ja annetaan niin kuin ulos näitä juuri vasta löytyneitä ominaisuuksia hanurista ja käytetään niitä hyväksi. No joo, tämä on loppuosa Jukka Tiensuun oikeastaan jo aika vanhasta sävellyksestä, 1977 sävelletty Ausfun innoitus soloharmonikalle sen loppuosasta. Ole hyvä.
Mitäs Lasse sanot tuosta? Mitähän tuohon nyt olisi sanomista enää? Esitys oli hyvä. Joka tapauksessa siinä oli esimerkki siitä, kuinka monipuolinen soitin harmonikka oikeastaan on. Hyvä. Pudistetaan nämä modernit kuviot nyt sormista hetkeksi ja palataan sinne 50-luvulle, jolloin kiertelit tämän legendaarisen yhtyeesi Pihlajamaan Pelimannien kanssa. Siellä oli solisteina, olen lukenut ja kuullutkin, on esimerkiksi Olavi Virta ja Henri Till, mutta naisia ei hyväksytty kokoonpanoon vai? No siihen aikaan ei juuri naisia ollut ollenkaan tämmöisissä, sanotaan nyt orkesterissa solistina, vaan miehet olivat muotia. Meille, minä en muista kenenkä idea se siinä bändissä nyt oli sitten, joka tapauksessa, niin meille tuli tämmöinen ajatus, että pitäisi saada toinen solisti siihen. Henry oli se ensimmäinen, niin toinen naissolisti, että kuinkahan se mahtaisi kiinnostaa yleisöä. Niin. Ja ruvettiin hakemaan sitten tällaista. Lehdessä ilmoitettiin oikein, että halutaan naissolisti ja kokeet on siellä ja siellä. Ja tuliko pyrkijöitä paljon? Niitä oli todella, että vissiin kahtena päivänä niitä siinä sitten yritettiin. Joo. No ei oikein lupaavalta näyttänyt. Silloinhan ei tietysti ollut paljon tämmöisiä naislaulaja innostuksissa oleviakaan, jotka olisivat olleet innostuneita, koska ei ollut esikuvia, niin ei tietysti ollut. Mutta sitten siinä viimeisen päivän iltana, niin olin jo lopettamassa siinä, niin puhelin soi ja sieltä tyttö ääni, semmoinen hyvin nuoren tuntunen ääni, että teillä oli tämmöinen kokeilu, pääsisikö sinne, niin mä sitten sanoin, että niin, asia on niin, että me ollaan kyllä tästä nyt jo lopettelemassa, mutta hän sanoi, että ei hän kauaa, menisi 10 minuuttia, kun hän olisi siellä. Ja minä sanoin, no, olkaa hyvä, minä sanoin, vaikka minä huomasin, että se on hyvin nuoren tunne. Olkaa hyvä ja tulkaa sitten niin pian kuin ne. Ruvettiin kokeilemaan, sitten se oli tämä Laila Kinnunen, tuommoisena 15 ikäisenä. Ja, vai niin? Joo. Ja siinä sitten mä rupesin. Siihen aikaan mäkin soittelin jatsia muun muassa, tanssijatsia. Mä kysyin, että osaako hän sitä tai tätä, niin hän tuntui sitten kaikki nämä sen ajan biesit osaavan laulaa. Ja mä sanoin, että no lähdetään siitä. Mä otin intron ja niin lähdettiin. Se oli heti mukana. Mä säästin ensinnä varovaisemmin, mutta sitten mä huomasin, että pysyy ja rupesin improvisoimaan sinne sen, kun osasin. Aina se roikku mukana ja sanoin, että tossahan se on. Ja niistä introista lähti sitten liikkeelle yhden koko Suomen viiden musiikin historian lahjakkaimman naislaulajan ura. Siinä mielessä, että mä uskon, että jos hän olisi jatkanut tarpeeksi kauan, niin hän olisi ollut yksi jatsilaulumme ykkösiä. Joo. Kyllä meillä tästä miehistä seurasta nyt jotain puuttuu, kun ei ole naista, mutta kohta kuulemme naisen laulamana pariisilaisvalssin Pariisin siltojen alla. Mulla on tässä tämmönen Muset-viritteinen pianohanuri. En nyt tässä seurassa ryhdy kyllä tietystä syystä paljon sooloilemaan, mutta säästän, kun laulamaan ryhtyy Chrisse Brissot. Un
quelques radeaux, puis des gens par milliers. Sous le ciel de Paris, les chansons vont chanter. La la, rythme d'un peuple épris de sa vieille cité. Près de Notre-Dame, parfois couvre un drap. Oh oui, mes apanages, tout peut s'arranger. Quelques rayons d'un ciel d'été, l'accordéon d'un marinier, l'espoir fleurit au ciel de Paris. De Paris pour un fleuve joyeux. Nana, il endort dans la nuit les clochards et les gueux. Sous le ciel de Paris, les oiseaux du bon Dieu. Nana, mène un monde entier pour bavarder entre eux. Mais le ciel de Paris a son secret pour lui. Depuis 20 siècles, il était pris de notre île Saint-Louis. Quand elle lui sourit, elle met son habit bleu. Nana, quand il pleut sur Paris, c'est qu'il est malheureux. Quand il est trop jaloux de ses millions d'amants, il fait tomber sur nous son soleil éclatant. Mais le ciel de Paris n'est pas longtemps cruel. La la, pour se faire pardonner, il offre un arc-en-ciel. Kiitos, Chrisse. Okei. No pojat, mikä se on hanurin oikea nimi? Onko se hanuri, harmonikka vai haitari? Joo, kyllä kai se voi olla mikä tahansa niistä, mutta haitari kalskahtaa joidenkin hanuristien suussa vähän semmoiselta halventavalta, että harmonikasta puhutaan hienomilla, mutta mä luulen hanuri on ihan semmoinen käyttökelpoinen. Mutta ne eivät ole eri soittimia siis? Ei ne ole. Ei ne itse asiassa ole. Ja tällä rakkaalla lapsella on hyvin monta kutsumanimeä ja jopa haukkumanimeä. Mitäs niitä tulee mieleen? Pianohanuri on syliflyygeli. Joo. Kyykkilauta. Me on kuullut, että puskaflyygeli. Synnin pussipeli ja kurttu ja pirun keuhko, sehän on se. Joo, pirun keuhko. Yksi kapellimestari mulle sanoi, että sä soitat sitä rantapirua myöskin. Onhan niitä. Kuten sanoin rakkaalla lapsella, kerroppas tämän lapsen historiasta, Matti, vähän. No, harmonikka on ihan nuorimpia soittimia, mitä itse asiassa onkaan. Et se on vasta 1920-luvulla nähnyt päivän valon. Eli sen historia on kaiken kaikkiaan hyvin nuori. Tämä kieli-idea, siis mikä harmonikassa ja huuliharpussa on niin sanottu vapaalehdykkäkieli, niin sehän on monia tuhansia vuosia vanha. Suurkusoittimista tuolta Kaukoidästä, mutta että sitten 1800-luvun alkupuoliskolla harmonikkoja alettiin rakentaa, siis siihen huuliharppuun laitettiin pienet palkkeet, pikkuhiljaa tuli tänne vasemmalle kädelle muutama nappula lisää ja sitä rakennettiin pienissä pajoissa, kunnes sitten alkoi tämmöinen oikein teollistunut rakentaminen ja 1860-luvulla se kyllä aika lailla meni ympäri Euroopan ja maailman tämmöisenä suosikkisoittimena. Ja sitten harmonikan tämmöinen rakennuskehitys on jatkunut ihan tähän päivään asti, että tultiin aikanaan 5-livisiin melodiabassoharmonikkaan. Pianoharmonikkakin silloin jo 1800-luvun loppupuolella alkoi tulla esiin enemmän tai vähemmän. Ja näin. Se kehitys on tosiaan kyllä ihan jatkuvaa. Tänä päivänä ei uskalla ihan sanoa, minkälainen harmonikka on esimerkiksi 50 vuoden päästä. Flyygeli tai piano on varmaan ihan samanlainen, mutta
harmonikan kohdalla on muistettava se, että se on tosiaan hyvin nuorisoitinen. Ja yksi jännä juttu on todella se, että nyt kun harmonikasta puhutaan tämmöisenä rahvaan soittimena, no toki nyt ollaan musiikkikorkeakouluissa ja niin edelleen, ihan toisissakin kuin rahvaan piireissä. Mutta harmonikan alkuhistoria itse asiassa siellä 1830-40-luvulla, se oli silloin hyvin arvostettu, se oli salonkien soitin, ennen kuin se sitten tuli tänne rahvaan pariin. Mutta se ei kai ollut tämmöinen viisirivinen. Ei. Eikä se ollut, no se oli yksi ja kaksi rivistä, mutta ennen kaikkea tämmöinen salonkisoitin oli tämä Englannissa 1800-luvun, 20-luvun loppupuolella kehitetty konserttiina. Ja konserttiinaa soittaa tänään Petri Ikkelä, sävelmä on Molikin bolero. Sinä olet, Lasse, tämmöisen tavallisen konserttihanurin kehittelyn lisäksi kehitellyt kaikenlaisia kummallisuuksia. Tässä muistelmakirjassasi Harmonikka elämäntyönä on prototyyppipiirustus viuluhaitarista. Siis palkeet toimivat niin, että jousikäsi vetää niitä edes takaisin ja täältä varresta sitten painellaan hanurin koskettimia. Toinen aivan mahdottoman tuntunen juttu on saapashanuri, jossa on ikään kuin pohjassa koskettimia ja niillä kai tanssitaan sitten sävelmiä. Mites, onko näitä koskaan toteutettu ja rakennettu? Ei oikeastaan. Se jäi kesken, koska minä tämän artistin urani lopetin silloin, kun alkoi tämä opistotoiminta. Sen sijaan täällä on tuolihanuri, joka on sitten rakennettukin jossain tehtaalla. Kyllä, se ehti tulla valmiiksi. Ja siitä on tämmöinen olemassa, siis meidän
baarissa on tämmönen tuoli. No niin, ja nyt Petri Ikkälä istuskelee meille. Hepokatti oli maantiellä poikittaa. Varo, ettei jätä peukaloita istumme väliin. Kaikkea sitä joutuu, kun on ammattisoittajaksi valmistumassa. Mitäs Matti luonehtisit Lassea säveltäjänä? No, eiköhän Lasse ole todella luonnon lahjakkuus säveltäjänä ollut. Ja, mutta että näin harmonikkamusiikin kannalta se merkitys kyllä on ollut hyvin suuri. Oikeastaan paljon suurempi kuin näin nuoruusmuistojen kantilta tulee ajatelleeksikaan. Nimittäin nämä Lassen sooloharmonikkasävellykset sieltä sodan aikaisilta ajoilta, 50-luvultakin vielä, niin ne todella näyttivät tietä eteenpäin. Ja pohjoismainen kollegani tuolta Tanskasta, ehkä arvostetuin hanuritaiteilija maailmassa, muuten Sellegård, oli yksi niitä harvoja, joka todella soitti tätä musiikkia silloin jo 50-luvulta. Ja hän löysi ikään kuin harmonikkaa lisää todella merkittävästi näiden Lassen sävellysten kautta ja jatkoi sitten työtä tanskalaisten, norjalaisten, ruotsalaisten säveltäjien kanssa yhä eteenpäin sitten uuteen musiikkiin kohden ja harmonikkamusiikkiin. Mutta sitten toisaalta Lassen sävellyksille on kyllä ominaista se, että ne on hyvin siis harmonikan kautta ajateltuja ja ne on pedagogisesti vallan mainioita. Monet ihan yksinkertaiset valssitkin sisältävät jonkin pienen jännän jekun, jota kautta nuori soittaja voi taas oppia jonkun hyvin tärkeän asian. Eikä tule ajatelleeksi ollenkaan, että soittaa jotain tylsää etyriä tai tällaista. Että kyllä oikeastaan käsittämätöntä, että kuinka sillä pohjakoulutuksella, jonka Lasse on tuolta maailmalta ottanut itselleen, että silloin todella päästy näin hienoihin tuloksiin sekä taiteellisesti että pedagogisesti. Missä vaiheessa sinä innostut sitten nuoteista? Ei ne siellä valmiina veljen vaatekaapissa ollut, vai jollain tavalla sä olet ne ammentanut itseesi ja sen, että pystyt kirjoittamaan sovituksia ja niin edelleen? Niin, se oli valistuksen laulukirja. Se oli olemassa ja siitä vahinkojen kautta viisastuen, siitä minä vähitellen opettelin. Viime aikoina on argentinalainen tango tehnyt tosissaan tuloaan Suomeen ihan autenttisessa muodossaan, kun Jacque Salo ja Eino Grön vierailivat taannoin siellä Etelä-Amerikassa. He toivat tuliaisinaan materiaalia, sävyjä, tunnelmia ja sovitustaitoa. Ja kun he sitten tekivät täällä levyn, niin toista bandoneonia soitti Petri Ikkelä. Tämä soitin oli tuttu toki Lasse Pihlajamaalle jo 40-luvun puolivälissä, kun hän sävelsi tangon Hanurini kertoo Argentiinasta. Ja mukana tulkitsemassa taiteilijat Tapio Salo ja Heikki Laurila. Thank you.
Sinä, Lasse, esiinnyit aikoinaan myöskin Tivolissa tai sirkuksessa. Kyllä. Mitä sä siellä puuhasit? No, oikeastaan minä olin sellainen säestäjä, joka säestin kaikenlaisissa teltoissa näitä taiteilijoita etupäässä ja paraatimarsseja sitten. Marssirepertuori siellä kyllä kasvoi todellakin. Osasin silloin marssia, mitä nyt en osaa. Mutta eikö sä harjoitellut kaikenlaisia temppuja siellä myöskin? Minä matkin niitä kaikkia tasapaino-heittotaiteilijoita ja muun muassa steppareita minä jouduin säästämään useampaan otteeseen ja innostuin myöskin harjoittelemaan tätä steppihommaa ja jopa niin pitkälle, että myöhemmin itsekin esiinnyin sitten ja käytin hyväkseni näitä sirkustemppuja sitten niissä. No, sinä väritit musiikki-iltojasi myös tällaisilla koomisilla numeroilla myöhemmin. On ne peruja sieltä sirkusajoilta? No, tietysti sieltäkin, mutta periaatteessa se tapahtui siten, että koska minä olin hanuristi ja soitin näitä sooloja sitten aina tämmöisissä ohjelmallisissa illoissa, mutta ne jäi ikään kuin välinumeroiksi, koska yleisö ei päässyt mukaan niihin. Ilmeisesti ne oli sen verran kiharoita. Ja toiset sai aina uploadeita, laulajat ynnä muut, ja mä ajattelin, että kyllä munkin jollakin konstilla jotakin tarvitsisi joskus saada tätä. Ja keksin sitten, että ei, nyt täytyy jotain tehdä. Ja tästä, tällä tavalla minusta tuli koomikko jo silloin sitten ihan varhaisessa. En minä ollut sellainen nuorukainen, kun mä ensimmäisiä kertoja yritin koomillista tehdä. Hyvä. Lasse, pistäpä meihin jäyhiin suomalaisiin vähän nyt vauhtia ja esitä se vanha koominen bravuurisi. Mustat silmät, svartta ökon. Thank you.
No niin, hanuri on siis tullut Sibelius Akatemian opetusohjelmaan jäädäkseen. Satahäme soi, ikallisten hanurijuhla on hyväksytty Finlands Festival-ketjun kansainväliseen osaan Porin Jatsin ja Savonlinnan oopperajuhlien rinnalle. Lasse Pihlajamaasta on tullut musiikkineuvos, siis hanurin arvostus on ehkä korkeammalla kuin koskaan aikaisemmin. Mutta miten sinä, Petri, luonnehtisit, koska harmonikka on omimmillaan, siis koska se on ylittämätön soitin? No minusta se on silloin, kun sitä soitetaan muiden soititen kanssa ja se on tavallaan tasavertainen soitin siellä. Eli ei pyri mihinkään sooloasemaan, vaan on ihan tasavertainen soitin. Mitäs lehtori Rantanen? Mä luulen, että ikään se ole silloin omimmillaan, kun tehdään jotain sille vakavasti tehtyä, on se sitten mitä musiikkityyliä tahansa, mutta että jolloin on lähdetty sen soittimen ominaisluonteesta liikkeelle. Ja kyllä mä nyt laajentaisin ihan soolomusiikkiin, mutta myönnän toki kyllä, että siellä kamarimusiikin ja yhtyeen musisoinnin tämmöisten alueella harmonikka on vielä aika käyttämätön soitin loppujen lopuksi. No ja koovikko Pihlajamaa on jälleen muuntautunut hanuritaiteilija Pihlajamaaksi. Mitäs tämän upean koomisen esityksen jälkeen sinä olet mieltä siitä, että koska hanuri on parhaimmillaan? Niin se oli ainakin parhaimmillaan silloin aikanaan, kun se oli kokonainen orkesteri. Eli sen mukaan ja sen tahdista tanssittiin yksin omaa. Sille ei mahtanut kukaan mitään. Mikään muu soitin ei ollut mitään siihen aikaan. Ja tänä päivänä tietysti voitaisiin sanoa, että se on omimmillaan kylläkin soolosoittimena. Eli edelleenkin yhden miehen tulkintaväline, moninainen tulkintaväline, melkein pistämätön. Ja näiden mietteiden myötä kiitos tästä yhdessäolohetkestä sinulle, Lasse Pihlajamaa. Ja teille nuoremmat taiteilijat Matti Rantanen ja Petri Ikkelä, jotka toimitte ja tulette toimimaan Lassen ansiokkaan työn jatkajina. Hyvät katsojat, vielä kerran soi suomalainen hyvän tuulen soitin tänä iltana. Lasse Pihlajamaa valssin nuoruusmuistoja myötä. Oikein hyvää illan jatkoa teille kaikille. Näkemiin.